Täällä Porvoon moottoritien loppupää, jotain hämminkiä. Vilkkuvaloautoja menee ja tulee tuolta taas. Jaha. Väylän liittymässä olevasta kolarista. Eli tämä on siis Porvoon väylä, kun tullaan Lahden tielle. Siellä on 3 auton ketjukolari ja aiheuttaa nimenomaan Porvoon motorille ruuhkaa. No niin, kiitoksia tosiaan selvityksestä. Hei. Se onkin kestänyt aika kauan tässä tää loppupäälle, että mennyt semmonen 20 minuuttia tossa viimeisen 300 metrin aikana. Samperi. Siinä on mälliä. No eipä, no joo, kyllä se ihan